Tervetuloa taas Vaikuttava työnantajabrändi podcastiin. Tämänkin jakson numero 5 tarjoaa sinulle Employee Experience Agency Emine. Tänään hei puhutaan HR-sisältömarkkinoinnista. Tämän päivän podcastin aiheena on, mitä HR-sisältömarkkinointi tarkoittaa ja miten se eroaa blokkaamisesta. Sisältömarkkinointihan sinällään on uusi toiminta, niin markkinoinnin keino, ja HR-sisältömarkkinointi itsessään tarkoittaa oikeastaan samaa kuin tämä yleistermi sisältömarkkinointi sillä erolla, että HR-sisältömarkkinoinnissa kohderyhmä on asiakkaiden sijaan yrityksen sisäinen ja ulkoinen talent-yleisö. Jos talent on terminä sulle hieman vieras, eikä ehkä välttämättä aukea se, että mitä talent yleensä tarkoittaa, niin talentillahan me tarkoitetaan tietysti niitä osaajia, joita meidän yrityksestä löytyy joko jo nyt, eli meidän nykyiset työntekijät, tai sitten niitä osaajia, niitä talentteja, joita me haluttaisiin tavoitella. Talentti tulee tietysti englanninkielisestä sanasta talent. Eli HR-sisältömarkkinoinnin kohde yleisö on yrityksen sisäinen ja ulkoinen talent-yleisö. Ja sitten se tietysti jokaisella yrityksellä se talent-yleisön tarkempi rajaus riippuu ihan siitä, että minkälaista osaamista ja minkälaisia osaajia me tarvitaan. HR-sisältömarkkinoinnissa julkaistaan siis sellaista sisältöä, jolle me vaikutetaan siihen meidän haluamaan talent-yleisöön. Ja tietysti me voidaan puhua talent-yleisöstä tämmöisenä kokonaiskäsitteenä, mutta on todennäköistä, että meillä siellä talent-yleisön sisällä on sitten erilaisia osaajia, joille me saatetaan tuottaa vähän erilaista sisältöä riippuen sit siitä, että onko he esimerkiksi junnuja vai senioreita tai minkälaisen osaamisen tai ammattikunnan edustajia he on. Jos kysymys on se, että mitä HR-sisältömarkkinointi on ja miten se eroaa blokkaamisesta, niin blokkaaminen voi olla yksi sisältömarkkinoinnin keino. Mä sanon, että voi siksi, että suurimmaksi osaksi mä huomaan, että blokkaaminen on edelleen, siis yritystenkin blokkaaminen on edelleen tämmöistä päiväkirjamaista yksisuuntaista omien ajatusten ja näkemysten aukikirjoittamista, ja se ei varsinaisesti ole sellaista aitoa sisältömarkkinointia, vaikka blokkaamista onkin. Aloitetaan ensimmäisenä tästä, että mitä se HR-sisältömarkkinointi sitten oikeastaan tarkoittaa. Jos mä vedän sut hiukan sillä tavalla takaisin tässä, että tiputetaan se HR-etuliite siitä pois ja puhutaan ensin ihan yleisesti tuosta sisältömarkkinoinnista. Sen keskeinen tavoite on kääntää se sisällön kuluttaja, esimerkiksi lukija, asiakkaaksi ja sitten tämä asiakas jatkuvaksi asiakkuudeksi. Ja tämä tapahtuu tuottamalla ja jakamalla oikeastaan jatkuvalla syötöllä ilmaista lisäarvoa tarjoavaa sisältöä näille potentiaalisille asiakkaille. Tämä on se sisältömarkkinoinnin funktio. Eli sisältömarkkinointi liittyy hirveän vahvasti tällaiseen nykyiseen trendisanaan, jonka kenties olet kuullut, kuin social selling, eli sosiaalinen myynti, joka tapahtuu siis verkossa, sosiaalisessa mediassa. Ja sisältömarkkinoinnin tehtävänä on rakentaa luottamussuhde sen potentiaalisen asiakkaan ja sen toimittajan, eli sen yrityksen välille. Eli pyrkiä vakuuttamaan tämä potentiaalinen asiakas tämän yrityksen ammattitaidosta, osaamisesta tai esimerkiksi tuotteista, kunnes tämä henkilö tai tämä yrityksen edustaja on valmis ostamaan ja tulee sitten kääntyneeksi hyvin todennäköisesti sen yrityksen puoleen, jolta hän on tottunut saamaan siihen asiaan ja aihepiiriin liittyvää informaatiota. Ja tämä ei ole siis myyntikirjeitä ja sellaista tyrkyttämistä, vaan aidosti sellaista informaatiota, joka jollain tavalla auttaa, helpottaa sen potentiaalisen asiakkaan työelämää. Enkä nyt tarkoita uraa, vaan sitä työtä ja niitä tehtäviä, niissä onnistumista, siihen omalla työpöydällä olevien asioiden ratkomista.
Ja silloin kun me puhutaan lisäarvoa tarjoavasta sisällöstä, niin me puhutaan siis käytännössä sellaisesta sisällöstä, josta me ollaan totuttu laskuttamaan, kun me se siirretään sille asiakkaalle. Ja tämä saattaa olla yrityksille pelottavaa, koska niin kuin, miksi mä antaisin ilmaiseksi jotain sellaista, josta mun kuuluisi saada korvaus. Mutta sitä voi ajatella sitä ilmasta antamista myynnin kuluksi tai markkinoinnin kuluksi. Että menehän meillä rahaa niihinkin. Elikkä sisältömarkkinointi tarkoittaa sellaista ilmaiseksi pois annettavaa, jaettavaa sisältöä, joka kytkeytyy läheisesti siihen, mitä yritys myy. Ja käytännössä me siis jaetaan ilmaiseksi sellaista tietoa, josta me voitaisiin laskuttaa. Ja tämän tarkoituksena on kääntää se informaation saaja asiakkaaksi ennen pitkää. Ja sitten se asiakas, yhden kerran asiakassuhde jatkuvaksi asiakkuudeksi. Eli synnyttää luottamusta. Ikään kuin sillä ilmaisella lisäarvoa tarjoavalla sisällöllä todistaa, että me osataan tämä meidän asia tosi hyvin. No, ilmaiseksi tarjolla olevan sisällön tehtävä on tietysti tarjota sille potentiaaliselle asiakkaalle riittävä määrä tällaista niin kuin suoraan hyödyllistä mahdollisuutta tutustua tämän yrityksen osaamiseen ja tarjontaan. Ja sen sisällön tehtävä on kasvattaa ymmärrystä esimerkiksi aiheeseen, että esimerkiksi nyt kun minä täällä podcastailen sinulle, mitä HR-sisältömarkkinointi tarkoittaa ja sattuu olemaan palvelu, jota yritykseni myy, niin mä tutustutan sinua nyt siihen ymmärrykseen ja osaamiseen, jota mun yrityksellä ja meidän asiantuntijoilla on tästä sisältömarkkinoinnista. Tämä ei maksa sulle mitään, tämä ei velvoita sinua mihinkään, tämä toivottavasti tarjoaa sulle inspiraatiota, kenties jotain avaimia, mahdollisuuksia kehittää omaa työtäsi, ehkä jotain vinkkejä tai keinoja sille, että miten sä voisit menestyä ja onnistua sun työssä vielä paremmin. Ja mikäli sitten meidän välille syntyy riittävä luottamus tämän mun sulle ilmaiseksi antaman tiedon välityksellä, niin ehkä jossain vaiheessa sua alkaa kiinnostaa se yhteistyö meidän yrityksen kanssa. Mutta ei velvoita sua mihinkään. Mutta tämä on nykyaikaa. Ja sitten kun me puhutaan sit HR-sisältömarkkinoinnista, niin sillä on siis sama tavoite, mutta sillä erotuksella siis, että se yleisö onkin nyt näitä talentteja. Eli HR-sisältömarkkinoinnin tarkoituksena on tarjota sellaista ammatilliseen osaamiseen liittyvää informaatiota näille määritetyille talenttikohdeyleisölle, joka liittyy sen yrityksen palveluihin, tuotteisiin ja yrityksen niin kuin kilpailukyvyn kannalta olennaiseen osaamiseen. Ja tämän HR-sisältömarkkinoinnin tavoitteena on vaikuttaa näihin talenttikohdeyleisöihin ja heidän mielikuvaansa yrityksestä vetovoimaisena työpaikkana. Ja tämä nyt eroaa sillä tavalla, että jos me puhutaan työnantajabrändin rakentamisesta, niin mä en tarkoita tällä missään tapauksessa nyt mitään semmoisia artikkeleita, jotka kertoo siitä, että minkälaista meillä on töissä. Mä tarkoitan tällä sisältömarkkinoinnilla semmoista informaatiota, joka liittyy niihin tehtäviin, joita nämä talentit meillä tekee, eli siihen ammatilliseen osaamiseen. No sitten jos puhutaan blokkaamisesta. Blokkaamisen alkuperäinen nimi englanninkielellä oli tällainen kuin journaling, eli päiväkirjan kirjoittaminen olisi varmaan semmoinen paras suomenkielinen käännös. Ja blokkaaminen on tyypillisesti edelleen hyvin päiväkirjamaista, ja sillä mä tarkoitan sitä, että me ikään kuin auki kirjoitetaan paperille tai nykyään jollekin blogialustalle meidän omia ajatuksia, näkemyksiä, mielipiteitä, kokemuksia, ikään kuin tämmöisen niin kuin julkisen päiväkirjan muotoon, verkkopäiväkirjan muotoon. Ja yritysblokkaajat ei tavallisesti odota niihin omiin teksteihin välttämättä mitään kommentteja tai mitään asiaan liittyvää keskustelun syntymistä. Siis se on tervetullutta ja jotkut blokkarit sitä toki paljon saakin, mutta se blogikirjoitusmuodoltaan ei välttämättä aktivoi kommentoimaan. Ja sitten sellaiset hyvin provosoivat teemat tai aiheet tai tekstisisällöt saattaa tietysti niin kuin kirvoittaa enemmänkin sitten puolesta vastaan kommentteja.
Mutta jos me puhutaan sitten niin kuin näistä bloggaamisen sisältömarkkinoinnin eroista, niin ehkä semmoisia keskeisiä eroavaisuuksia, ja saat toki lisätä listaani muitakin eroavaisuuksia, jos sulle tulee mieleen, mutta mulle ehkä tulee mieleen enemmän se, että bloggaaminen siinä semmoisessa niin kuin verkkopäiväkirjan muodossa on enemmän tämmöistä impulsiivista, ei niinkään välttämättä suunniteltua, ja impulsiivisella mä tarkoitan sitä, että mä kirjoitan sitten, kun mulle syntyy inspiraatio jostain asiasta, joka on herättänyt sen mun inspiraation. Mäkin kirjoitin aikanaan paljon blogikirjoituksia sillä tavalla, että mulle syntyi inspiraatio esimerkiksi jostain artikkelista, minkä mä luin jossain lehdessä tai jostain niin kuin omaan ammattiini tai osaamiseeni liittyvästä jostain uutisesta tai muusta, ja joka puhutteli mua sillä tavalla, että se ikään kuin kirvotti kielen kannat puolesta tai vastaan ja halusi sitten jatkaa sitä aihetta omalla blogikirjoituksella, mutta että ehkä se kirjoittaminen tyydytti enemmän mun tarpeita kuin välttämättä mun lukijoiden tarpeita. Et mä en niin kuin miettinyt niitä mun tekstejä sillä tavalla, että no mitä arvoa tai hyötyä tästä on sulle mun lukijana. Ja siitä syystä myöskään niin tällainen perusbloggaajan tuottama sisältö ei välttämättä ole millään tavalla niin kuin suunniteltu tai tavoitteellista. Ja usein just tässä tämmöisessä verkkopäiväkirjamaisessa blokkaamisessa, niin ei se kirjoittaminen välttämättä liity kauhean selkeästi siihen, että mitä se yritys myy, vaan siihen, että mistä se kirjoittaja haluaa kirjoittaa. Totta kai voi olla monta kertaa, että se teksti syntyy siihen omaan tehtävään liittyen, mutta se ei välttämättä ole suoraan sitä, mitä se yritys myy, eikä sillä sinällään aktivoida ikään kuin sitä potentiaalista asiakasta sitten siihen myyntiputkeen. Ja sitten ehkä semmoinen vielä näkyvä eroavaisuus bloggaamisen ja sisältömarkkinoinnin välillä on se, että se sisällön luonne on enemmän ehkä sen, sellainen niin kuin mitä eikä miten. Eli tällä mä tarkoitan sitä, että mitä mieltä minä olen tai mitä minä tästä asiasta sanon tai mikä on se kokemus, mikä minulla tästä asiasta on, eikä miten, joka tarkoittaa enemmän sitä, että näin tämä asia kannattaa tehdä tai ratkaista. Eli blokkaaminen on enemmän tämmöistä niin kuin mielipidekirjoittamista, ja sitten sisältömarkkinointi on enemmän ideoita, vinkkejä, opastusta siihen, että miten joku toinen voi tehdä jonkun asian minun neuvojeni avulla. No, HR-sisältömarkkinointi on asia, joka sytyttää mua itseäni aika voimakkaasti, ja tämä on osana tätä meidän tämmöistä niin kuin modernia työnantajabrändäyksen ajattelumaailmaa. Ja jos me ajatellaan, mitä työnantajakuvan kehittäminen tai työnantajabrändäys on ehkä perinteisesti ollut, niin se on ollut aika paljon sitä niin kuin työnantajalupauksen kuvaamista. Eli työnantajalupaushan on siis kaikkea sitä, mitä työntekijä mieltä saa palkan lisäksi. Ja yleensä tällaisen viestinnän keskiössä on etuudet, koulutus, urakehitys ja nykyään myös jossain määrin yrityskulttuuri. Mutta että jos me ajatellaan, että esimerkiksi asiantuntijaorganisaatioita, jotka istuu valtavan tietoläjän päällä, niin työnantajabrändiä voitaisiin modernina tavalla vahvistaa ja kehittää nimenomaan HR-sisältömarkkinoinnin keinoin. Mehän asiantuntijana ollaan kaikki kauhean persoja oman osaamisemme ja asiantuntemuksemme kehittämiselle ja oppimiselle ja kaikille sellaiselle tiedolle, josta meillä on hyötyä just nimenomaan siinä niin kuin meidän omassa roolissa tai tehtävässä, joka saisi meidät näyttää niin kuin pikkasen verran paremmalta kuin sen hapuri tai jollain tavalla auttaisi meitä henkilökohtaisesti menestymään siinä omassa tehtävässä paremmin, vähän niin kuin pönkittämään sitä meidän asiantuntijastatusta. Mä uskon, että me asiantuntijat ollaan kuitenkin tällaiselle persoja. Ja silloin, kun me puhutaan asiantuntijaorganisaatiosta, joka haluaa palkata ja vaikuttaa asiantuntijoihin, niin nimenomaan tällä HR-sisältömarkkinoinnin keinoin mielestä me voitaisiin merkittävästi parantaa meidän mahdollisuuksia vaikuttaa näihin meidän määrittämiin kohdetalentteihin. Eli mä sanon näin, että HR-sisältömarkkinointi on moderni tapa kehittää työnantajabrändiä. No jos me puhutaan siitä niin kuin talentteihin vaikuttamisesta, niin
yrityksellä on paljon semmoista niin kuin liiketoimintaa koskettavaa substanssiosaamista, jolla me voitaisiin verota meidän alan ammattilaisiin tai sitten meidän alalle pyrkiviin asiantuntijoihin. Ja me voitaisiin hyödyntää sitä informaatiota antamalla ripauksia. Siis tämä ei tarkoita sitä, että meidän pitää luopua jostain meidän oman kilpailukyvyn kannalta tavallaan kriittisestä tiedosta, mutta me voidaan raottaa vähän ovea. Me voidaan antaa maistiaisia, riittävän paljon maistiaisia, jotta siitä on hyötyä, mutta kuitenkin sillä tavalla, että se ei vielä ikään kuin sitä meidän omaa kilpailukykyä syö, eikä me tulla tarjonneeksi meidän kilpailukyvyn kannalta ikään kuin salasta informaatiota kenellekään kilpailijalle esimerkiksi. Eli se HR-sisältömarkkinointi olisi siis sitä, että me hyödynnettäisiin meidän liiketoiminnan substanssiosaamista ja sitä informaatiota, joka liittyy siihen, että miten me asiakkaita palvellaan. Ja me käytettäisiin tätä tietoa antamalla, tarjoilemalla sitä jonkunnäköisinä annoksina niille talenttiasiantuntijoille, joihin me halutaan vaikuttaa. Ja me pyrittäisiin vaikuttamaan heihin nimenomaan sen heidän oman ammattiosaamisen kautta. Kyllä mä niin kuin ymmärrän sen, että tämä saattaa tuntua vaikealta niellä, koska miksi me annettaisiin semmoista informaatiota esimerkiksi meidän kilpailevan yrityksen työntekijöille, mikä mahdollistaisi sen, että he voivat sitten myydä meidän juttuja tai meidän kehittämiä juttuja esimerkiksi tai meidän hyötyä jollain tavalla siitä meidän informaatiosta siinä omassa bisneksessä. Mutta mä sanon, että siksi nyt ainakin, että Goodwillilla on oma iso arvonsa brändin rakentamisessa ja siksi myös, että todelliset asiantuntijayritykset kuitenkin houkuttelee puoleensa muualla työskenteleviä asiantuntijoita kuin hunaa ja otso mesikämmentä. Ja mä uskon siihen, että osa asiantuntijoista innostuu työpaikan vaihtoon sopivan tilanteen osuessa kohdalle ja ne, jotka ei hakeudu koskaan meille töihin, niin ne todennäköisesti kuitenkin jollain tavalla sitten ryhtyy esimerkiksi meidän sanansaattajiksi. Sitten tähän loppuun mä ajattelin antaa sulle 4 tämmöistä pikavinkkiä, että miten, ja tämä liittyy nyt siihen, että ylipäätään kirjoittelette siellä sitä blogia, mutta että miten voisitte kääntää blokkaamisen tämmöisen kuin verkkopäiväkirjan kirjoittamisen HR-sisältömarkkinoinniksi. 4 pikavinkkiä, ootko valmis? Ota kynä ja paperia. Pikavinkki numero 1. Kirkasta ensin itsellesi, että kenelle sä oot kirjoittamassa. Eli tässä tapauksessa HR-sisältömarkkinoinnin tapauksessa sun tekstin tulee puhutella sitä teidän yrityksen jotain tiettyä talenttikohdeyleisöä. Ja sun täytyy kyetä määrittämään se riittävän tarkasti, jotta sä ymmärrät, että mikä se voisi olla se lisäarvo, joka siinä sun tekstissä puhuttelisi, tarjoisi jotain ekstraa sille sun talenttikohdeyleisölle. No pikavinkki numero 2. Mieti, kun sä oot tunnistanut sen talenttikohdeyleisön, kenelle haluat kirjoittaa, niin mieti kuin ammatillisesti, että minkälaisesta informaatiosta heille voisi olla hyötyä. Ja valitse ne tekstien aiheet, teemat sieltä. Ja yleensä mä huomaan, että kun blogikirjoituksia kirjoitetaan, niin yritetään mielellään änkeä hirveästi informaatiota yhteen blogikirjoitukseen. Ja olen huomannut esimerkiksi omien työntekijöiden kohdalla, että monta kertaa on sanonut, että tässä sun yhdessä blogitekstissä on aineesta vaikka 4 eri tekstiin. Eli mieluummin yksi aihe ja siinä syvälle kuin sitten sellaista generistä usean eri asian samaan tekstiin paketointia. Eli sitten sä valitset sen teeman, tämä on pikavinkki numero 3, ja kirjoitat napakasti vastaten koko ajan kysymykseen miten. Aina kun syntyy houkutus kertoa se joku oma mielipide tai näkemys johonkin asiaan tai väittää, argumentoida, että tämä on nyt mun mielestä tyhmää tai väärin tai hölmöä tai mitä tahansa, niin muista aina kertoa, että no miten se sitten kannattaisi tehdä. Sitten pikavinkki numero 4 olisi se, että haasta sinne tekstissä keskustelun siihen dialogiin. Se on tärkeää, koska sosiaalisessa mediassa me unohdetaan hirveän helposti se, että se tosiasiallinen hyöty syntyy siitä vuorovaikutuksesta, ei siitä yksisuuntaisesta tiedottamisesta ja tiedon jakamisesta. Eli millä tavalla sä pystyisit haastaa keskusteluun? Mä
tykkään käyttää kysymyksiä. Eli mä saatan kysyä, että no mitä mieltä sä oot tästä ja kerrot sinä tästä ja kommentoi. Et yleensä ihmiset vastaa, kun niille kysytään tai niiltä kysytään. Niin se on yksi tapa. Ja sitten toinen tapa on antaa sitten tämmöisiä käyttökelpoisia selkeitä vinkkejä. Eli esimerkiksi kun meidän blogia katsotte, niin siellä on aika paljon tämmöisiä listoja, niin kuin mä nyt tässä podcastissakin sulle annan pikavinkkilistoja. Viimeinen, joka ei sinällään liity siihen, miten käännät blokkaamisen sisältömarkkinoinniksi, mutta liittyy siihen, että kun se teksti on kirjoitettu ja julkaistu, niin älä unohda jakaa sitä. Eli vie se teksti valitsemien talent-kohdeyleisöiden, eli kenelle se teksti kirjoitettiin, niin vie se niihin kanaviin ja foorumeihin, jossa näitä ihmisiä osaajia tavoitat. Ja jaa se heille ja aktivoi heitä siellä, sillä sosiaalisessa mediassa sitten keskusteluun. Kysy mielipiteitä, mitä mieltä oot, minkä vinkin sinä kenties lisäisit tähän, miten käännät blokkaamisen HR-sisältömarkkinoinniksi. Ja auta mua kasvattamaan tätä listaa. Sä voit tehdä samalla tavalla. Eli nämä oli nämä 4 pikavinkkiä, ja tänään meillä siis oli aiheena se, että mitä HR-sisältömarkkinointi tarkoittaa ja mitä eroa sillä on blokkaamisen kanssa. Ja mä kerroin sulle sen, että mitä sisältömarkkinointi yleisesti tarkoittaa ja mitä HR-sisältömarkkinointi tarkoittaa. Ja se, että sen HR-sisältömarkkinoinninkin tavoitteena on rakentaa sellainen luottamussuhde meidän ennalta määritettyjen talent-kohdeyleisöiden kanssa, jotka ennen pitkään johtaisi siihen, että he innostuisivat meistä joko potentiaalisena työpaikkana tai sitten he ryhtyisivät meidän sanansaattajiksi, meidän puhemiehiksi. Ja tämä on moderni tapa rakentaa työnantajakuvaa ja työnantajabrändiä. Eli me vaikutetaan talentteihin siellä, missä sellaisissa asioissa, mistä on heille arvoa ja mitkä on heille tärkeitä. Tämä oli tässä tänään. Sä löydät tämän jakson show notesit osoitteesta emine.fi/podcast/5. Ja se vitonen on numero 5, eli pelkkä numero luku 5. Ja nyt kun päästiin HR-sisältömarkkinointiin aiheena sisälle, niin ensi viikon podcastissa jaksossa mä tuun antamaan sulle 24 HR-sisältömarkkinoinnin ideaa. Jos sä hei tykkäät vaikuttava työnantajabrändi podcastista, niin kerro mulle, löydät mut esimerkiksi Twitteristä tunnisteella @RantanenSusanna, tai jos sulla on lisää vinkkejä, että miten käännät blokkaamisen sisältömarkkinoinniksi, niin nekin tosi mielellään otan Twitterissä vastaan @RantanenSusanna tunniste siihen viestiin mukaan ja vaikka podcast numero 5 hashtagillä. Hei, ensi viikolla 24 HR-sisältömarkkinoinnin ideaa. Tämä oli jakso numero 5, vaikuttava työnantajabrändi, ja tämän podcastin tarjoaa sulle Employee Experience Agency Emine, ja mä olin Susanna Rantanen. Fantastista päivän jatkoa. Moi moi!